Joo, eli moi. Se on Iitu vlogailee täällä taas ja tällä kertaa me ollaan täällä meidän mökillä. Me ollaan tämmöisellä saarekkeella, joka on meidän mökissä kiinni. Ja täällä me ollaan siis Master Olkun, Hello, ja Oskar Vlogin kanssa, joka kuvaa tällä hetkellä videoa. Terve. Se näkyy nyt. Tää on ihan sikahauskaa. Joo. Ja, Aloitan tämän videon tähän. Hirveän pitkiä. ja täällä on siis järvi taustalla. Kattokaa. Joo, niin täällä on järvi. Niin me ollaan täällä meidän mökillä ja me ollaan nyt syöty ja kaikkea. Ja sit meillä on täällä semmonen pikku vauvapeto. Ai niin, juu. Kissanpentu. Niin Juu, eli me juostaan tässä verkkoon, koska toi tyyppi, joka tuolla taustalla puhuu, niin se saattoi olla joku humalainen, en tiedä. Mutta tässä me mennään takaisin. Se oli ihan varmasti joku kännä. Niin, nyt me mennään tästä takaisin maalle. Niin mä lopetan tämän videon tähän. Se on moro.